Kostamuksen heti folklooriryhmä valmistautuu esittää tanssi-, laulu- tai kisaohjelmia, lapsilla tarkoitettu ohjelmia, karjalaisia tapoja, opastusohjelmia. Tänä vuotena Karjalan Rahvahan ryhmä täytää 35 vuotta. Laulet esitetään kaunohia karjalaisia lauluja. Ne ollaan kirjoitettu Vienan Karjalan murtajilla tai ollaan ryhmän ohjelmassa vuosien mittaan. Heitä esittää lavalla perinteisiä tanssejakin. Ryhmän laulajat ja tanssijat säilytetään perinteisiä, että voi toisiakin opastua laittamaan perinteellistä ruokaa tai luotia erilaisia vehkihiä käsin. Karjalan Rahvahan heti folklooriryhmä on korkean arvonimen suoja. Sillä on hyväksytty Rahvahan kollektiiviarvonimi vuotena 1990. Jo muutama vuosi ryhmän rinnalla toimii lapsien koreografiiniryhmä, minisi esiintyy heittien konsertiloissa. Ja tänä vuotena ryhmä sai uuden johtaja, muusikon Artur Jefremovin. Kaikkia lauluja etsimme uusia, että laulamme, vaihamme vähän sen niin kuin tätä repertuaaria. Meillä on semmoisia lauluja, mitä olemme laulaan 25 vuotta sitten, ja ne on siellä niin kuin unohdettu meillä vähän. Me niitä nostamme.